Hei ja tervetuloa haastatteluun Nils Thorvaldsin kanssa. Sinä olet vaikuttanut niin sanotussa merimetsotyöryhmässä, joka on nyt julkistanut raporttinsa. Mitkä mielestäsi ovat raportin pääpiirteet ja miten näet raportin päätelmät? No vaikuttanut, olin kuultavana tässä merimetsotyöryhmässä ja esitin itse asiassa siinä aika jyrkän kannanoton, josta kaikki ei ollut aivan hirvittävän iloisia. Mutta tiesin jo sen esittäessäni, että meillä on pieni ongelma, joka liittyy meidän luonnonsuojelulakiin. Silloin kun se uudistettiin 90-luvulla, niin annettiin kelle tahansa, joka sanoo olevansa luonnonsuojeluyhdistys, oikeus valittaa luonnonsuojelua koskevista hallintopäätöksistä. Ja se on johtanut aika kestämättömän tilanteeseen. Jos otetaan joku Uudenkaanlepyn lähellä oleva Muunon paikkakunta, jossa todellakin on vaikeuksia näiden merimetsojen kanssa, niin kun sieltä on pyydetty jotain toimenpiteitä ja ne on jopa saaneet ELY-keskuksesta luvan, niin siitä lupapäätöksestä on aina valitettu ja se on kaatunut. Ja siinä mielessä merimetsotyöryhmän ehkä tärkein saavutus on se, että se oli yksimielinen. Eli että sekä paikkakuntalaiset, kalastajat, maanviljelijät että luonnonsuojelujärjestöt ovat nyt päätyneet samanlaiseen loppupäätelmään, joka mahdollistaa, että paikallisesti sovitaan työryhmien puitteissa, millä tavalla tätä merimetso-ongelmaa paikallisesti hoidetaan. Ja se avaa ikään kuin mahdollisuuden toimia järkevämmin kuin on ollut aikaisemmin mahdollista. Joku olisi ehkä toivonut jotain sellaista maksimaalista päätöstä, mutta sillä tavalla kun luonnonsuojelulaki on kirjoitettu, niin se ei oikein ollut mahdollista. Luuletko, että tällä työryhmällä on ollut vaikeuksia päästä yhteiseen lopputulokseen? No mitä mä oon kuullut työryhmän työskentelystä, niin kyllä siinä on väännetty kättä aika lujasti. Ja onneksi Anna-Maija Henriksson on kuitenkin kohtalaisen kokenut poliitikko, entinen oikeusministeri, ja pystyy sillä tavalla ohjaamaan sitä tulosta sillä tavalla, että kaikki ne hyvinkin erimieliset tahot kun saatiin saman katon alla, samojen kansien sisäpuolelle. Ja siinä mielessä tämä on tärkeä ja hyvä ensiaskel. Sitten joudumme tietenkin miettimään, miten näitä luonnonsuojelulain ongelmia sitten tulevaisuudessa hoidetaan, mutta se on ministeri Tiilikaisen pöydällä, että se on hänen päätöksissään. Miten tästä voisi nyt jatkaa eteenpäin EU-tasolla? No EU:ssa tämä ei itse asiassa ole ongelma. Me ollaan jo aikaisemmin esitetty kysymyksiä komissiolle ja saaneet aika selviä vastauksia, että tällaisen kannan kasvu on kansallinen ongelma eikä EU:n ongelma. Ja merimetson tiukka suojelu lopetettiin jo 1997, että melkein 20 vuotta sitten, jolloin merimetsoja Suomessa oli noin ehkä 200 tai jotain tällaista. Että jos siinä tasossa oltaisiin pysytty, niin ei tässä ongelmia olisi syntynytkään. Ihan muussa tarkoituksessa esitimme kirjallisen kysymyksen komissiolle hyvästä sääntelystä. Komissiohan on luvannut, että tästä lähtien EU:sta tulee pelkästään hyvää sääntelyä. Noin pienellä ironisella äänenpainoilla ehkä sanottuna. Ja esitimme siinä esimerkkinä tämän katastrofaalisesti kasvaneen merimetsokannan synnyttämiä ongelmia. Ja saimme komissaario Vellalta hyvin yksiselitteisen ongelman, että tämä on kansallinen ongelma, jota kansallisissa puitteissa pitää hoitaa. Ja ne toimenpiteet, joihin ministeriö nyt ryhtyy tämän työryhmän pohjalta, on ikään kuin se kansallinen ensimmäinen askel tämän kansallisen ongelman ratkaisemisessa. Et ei voi sanoa muuta kuin, että
tilannetta huomioon ottaen, niin tämä oli hyvä ja tärkeä askel eteenpäin. Okei. Kiitos tästä haastattelusta, Nils Turvallis. Kiitos.